No niin, Massikka 61 video jälleen on tässä tällä kertaa. Ja nyt on vuorossa sitten seuraava video. Ja tämä on siis 6 rinne mappi. Farming Simulator 15 pelistä. Katsotaanpas, kun löytyy lista ensiksi tuolta, missä tämä on. Täällähän tämä on 050 pelit Farming Simulator 15, 6 rinne 3. Olen hieman tässä pelannut tätä peliä eteenpäin siitä, missä viimeksi jäimme. Niin päästään sitten, laitoin kumin tonne, saattoi ehkä näkyä tuossa videolla tuonne laatikkoon, tuohon näytön viereen. Meillä on tässä 18 minuuttia aikaa, olemme täällä, aloitamme tästä, vaikka puin tästä viime kerralla tämän pellon tästä. Nyt menemme muualle, aika kuluu, minuutti meni. Tässä on koneet tänään, tässä on puinti. Vaiheessa aloitamme tuosta puinnit ihan kohta, mutta ensiksi katsomme kaikki koneet, missä mikin on. Olemme täällä takamailla, tuolla takamailla. Tämmöinen paikka. Sitten on seuraavaksi tämmöinen raktorihomma. Tässä on tuhtia 130. Raktorissa on vähän jo viljaakin kärryssä tuosta aikaisemmasta puinnista. Tuon saa sieltä LSPinin sivuilta tuon peräkärryn. Sieltä minäkin sen tallensin. Sitten tässä on tämmöinen raktori, jossa on tuommoinen perässä tuommoinen puimurin pöydän kuljetuskärry. Kun on puimurin pöytä nyt niin hankala sieltä kaukaa oli viedäkin, niin vein sen puimurissa sinne, mutta ostin nyt tuommoisen kärryn. Tässä on puutöitä. Voimme tässä tehdä näitä puita, panna tuolla tuonne myyntipaikkaan tästä näitä puita. Kun tässä on vielä näitä edellisen kaatamisten jäljeltä, tässä on sitten kaadot menossa. Jos aikaa jää, niin kaadamme tuosta puita, tuota niittämistä emme nyt tee. Tässä ostin tämmöisen uuden raktorin, John Deeren. Tämä on modisi raktorimalli, on 6330 John Deere, aika siistin näköinen. Olen joskus latannut sen jostakin sivuille tuonne peliin mukaan. Ja tuossa on puimuri. Aloitetaan nyt vaikka tällä puinilla ensiksi tästä, niin päästään hommat eteenpäin. Pannaan B-tä, pehmeä B-tä ja ei oikein näy. Otetaan tuosta reunaa pitkin, aletaan. Tämä on jännä aina nähtävä reuna, kun ei tiedä mitä tässä tapahtuu. Voidaan nyt tässä jonkun aikaa, tämä tosin kun on vain 18 minuuttia käytössä, niin siinä on. Oi oi, tässä voisi oikeastaan laittaa tuonne silputa nämä, kun ei tänne jaksa paalaamaan lähteä tänne takapeltoon. Tämä on niin kaukana lehmäpaikasta, että täältä asti paalajailla ajamaan, niin pannaan silppurilla. Tuo aika jyrkkä mäki tässä on, että täällä minulla on vielä Sampo Roselevi puimuri täällä kuusi rinteessä. Vähän pieni puimuri näihin peltomääriin nähden, miten paljon täällä on tätä peltoa. Olisi hyvä vaikka toinen puimuri tai sitten vaihtaa tämä vähän isompaa. Tämähän on vähän semmoisia nämä Suomen mapit monesti, kun nämä lohkot ovat tämmöisiä pyöreitä, epäsäännöllisen muotoisia, niin näitä ei oikein voi automatisoida, niin tähän kannattaa satsaa puimuriin sitten vähän enemmän, niin että saa sitten, tai sitten hankkia kaksi erilaisia tarkoituksia eri puimureita sitten, mitä käyttää. Kun käsiohjauksia joutuu tekemään, niin siinä yksi puimuri sen mukaan sitten käyttää kerralla. Joissakin voi olla, jos on oikein hyvä pyöreä iso lohko, niin voi automatisoida, kun ensiksi reunat ajaa ympäriltä. Jossain vaiheessa meidän täytyy, emme varmaan kokonaan ympäri tätä kierrä, koska tässä menee niin paljon aikaa, että otetaan nyt vähän matkaa vielä tästä, niin kohta on 5 minuuttia mennyt, niin vaihdetaan seuraavaa hommaa sitten tuolta. Tehdään seuraavaa hommaa. Tässä näin. Leveämmällä terällä, kun leveämpi pöytä, niin ei tarvitse ihan tuolla ojassa ajaa sitten tuolla renkaalla. Voisi ajaa tietysti keskemmälläkin peltoa vielä, mutta 5 minuuttia nyt mennyt tästä.
Tässähän voisi olla sopiva kohta lopettaa tämä homma ja vaihtaa seuraava, kun tämä kuitenkin näitä on, niin tästä otetaan seuraava homma, että saadaan vähän enemmän näitä erilaisia hommia tähän. Tämä puintikin on vähän samanlaista koko ajan, niin laitetaan tästä täällä kuusirinteessä tämmöinen yksi maatila täällä vähän, tämä ei ole siellä lehmämaatila, tämä on täältä vähän eri paikassa, eri puolella tietä, niin täältä saa sitten viljaa tuohon tuosta. Noin, ja R-llä otamme sieltä viljaa. En tiedä, jännä näyttää niin kuin tuosta puolelta tuossa putki, mutta todellisuudessa sitä näkymättömästä ylhäällepäin tulee tuo vilja. Aika jännä. Nyt se on jo täynnä se käyly. 12,500 litraa mahtui tuohon tuhtiin. Minä muistin 10,000 litraa, mutta aika jännän muotoinen kuorma. Tuonne ihan yli tuon. Tämähän on jännä kuorma. Ei mennyt ulos sentään. Tuolla kun oi mikä kokkuralla. Tämä tuhtihan on jännä. Ihan kukkuralla ja toi viljakuorma. Että muissahan se kuitenkin tasaa tolleen. Mutta tämähän vetäi oikein kukkurella. Tämä on oikein oikeaoppisesta kuorma. Että ei mennyt yli sentään kuitenkaan. Tämä näin tämmöinen. Lähdetään tuosta vähän viemään. Emme nyt ihan sinne myyntipaikalaisiin viedä. Mutta viedään vaikka tuonne maantien varttiin asti tämän. Jai. On niin painava kuorma pieneen traktoriin. Mistä tämä tie menee? Tuo talon vierestä, kun se menee. Niin, se taitaa mennä sieltä talon vierestä. Täältä näin. Tässä kuitenkin 18 minuuttia nyt mahdollisuus tehdä. Taitakaa vähän yhdenkin, jopa melkein 19 minuuttia. Tämä on vähän raskas tämä mappi kyllä tälleen nyt, kun tässä on niin paljon puita ja kun ne mullakin on nyt näitä mappeja on tässä nämä kaikki 16, niin tekee näin raskaaksi tämä pelin, että käyttää kun on monta mappia, mutta kyllä tämä tästä. Ei kun ei joku 3,25 gigaa vaan vapaata RAM-muistia tässä tietokoneessa nyt, kun ei. Kokonaismuistikin on vaan 5 gigaa. Olisi tuolla toisessa koneessa kyllä lisää muistia, mutta ei voi ottaa sieltä koneesta tähän nyt liian. Tarvii sitä taas sitten YouTube-videoiden lataamiseen sitten toista. Että jos ostaa kumpaankin lisää muistia, niin tähän koneeseen saisi 16 gigaa yhteensä ja tuohon toiseen saa 32 gigaa. Tämähän tulikin hyvin, kun justiin ajattelinkin, että tuodaan tämä tähän ja hypätään tästä pois tästä kärrystä, noin, ja mennään tuonne toiselle koneelle. Saatetaan, ei tarvitsisi hakea sitten konetta, kun se on jo tuossa. Lähdetään viemään tuota vaunua tuosta sinne puimurin luokse. Tai sinne päiten ainakin. Niin. Otetaan tuo tuosta, noin, ja tämä näin. Ja lähdetään tällä sitten seuraavaksi tästä liikenteeseen tuosta. Noin, päästäisiin vaan eteenpäin tällä. Tuosta noin, näistä näkee. Täällä näin. Niitä valikkokuvia, kun ai, kun on raskas kääntää, kun on pitkä. Vähän on raskas mappi. Tuo painaa sitten niin paljon sitten, niin täällä näin. Tänne mennään. Ai, siellä on silta edessä. Mitenköhän tuon ylittäminen sujuu, ettei ole sillasta alhana. Puimurilla kun menin viimeksi, niin meni sillan karmin päällä tuossa, sillan tuon reuna-aidan päällä se terä pomppi mennä siitä, että ei ihan mahtunut terä koko pöytä tähän sillalle, että leveyssuunnassa, niin tuolla se pomppi aidan päällä se toinen reuna, että ajattelin, että haen tämmöisen vaunun, niin jos sitten sen avulla saisi tämän, ai kun pompottaa tolleen tuossa sillan kohdalla aina tuonne. Täällä on paljon metsää, varmaan sekin rasittaa tätä. Ei, nythän se heittää tätä. Rasittaa tätä, raskaan pitää sitten ajaa täällä. Mutta sitten kun puut kaataa pois, niin sitten ne vähenee. Mutta kyllähän siinä pitkä aika ennen kuin nämä on kaadettu. Kyllä siinä täytyy varmaan ponsse olla vähintään ennen kuin nämä puut on kaadettu. Puhutaan niin paljon, että minä menen sieltä kaaran niitä puita sitten joskus kun rikastuu ja on varaa siihen ponsseen, mutta kaataa valmiiksi puita, mettä täyteen reunat ja sitten ajaa niitä sitten kun rahapula. Tai sitten kun siinäkin on kova homma ajaa ne kaupalle. Ja koneita tarvii monenlaisia.
sitten siihen hommaan. 10 minuuttia mennyt tämä. Aika pitkä matka, ajoin tuossa puoliväliin tuota tietä tämän tuota kaupalta tämän, että saadaan se lähemmäksi tänne. Tänne näin, metsähommatkin vielä tekemättä. Niin tänne laitetaan vaikka tästäkään mennä ohi päästä sillä puimurilla tuosta peräkärrystä. Törmäsin tuohon peräkärryn takalaitaan. Laitetaan tuo tuohon, niin meillä on 10 minuuttia mennyt. Lähdetään metsähommiin sitten tuonne. No niin, just sinnehän meidän piti tullakin. Mites tätä käytetään, kun on tuo kirjapino tuossa edessä. Ja ei sitäkään, no ihan näppäimistä voi siitä. Tuota, on vähän vaikea paikka nyt. Mistä nappulasta minä käännän tätä? Tostako? Ei ollut se. Tuostahan se aukeaa. Tää on vähän vaikea nyt, kun ei ole. Noin, tuostahan se aukeaa. Tuonne homma nousee vähän, nostetaan, no tässä muutama puun ajaa, niin ajaa vaikka, oho, viistäkö tämä paittaa? Oi joo, kun menee ihan vinoa tää nyt, kun tämä kamera tuossa välissä, niin on vähän vaikeampaa. Tämä näin, on tästä montaa tienahtona. No näkee nyt vähän mallia sitten tästä. Tänne näin. Oi aiku, on herkkä tääkin taas. Tämä on tämmönen kasen tota IXU115 tämä raktori. Tämä on muistaakseni sieltä Giantsin sivulta latannut modina tämä raktorin 115 hevosvoimaa. Ja sitten on tuo, tällä on pikkuvelimalli 85 hevosvoimaa. Näihin sopii nuo etukuormaajat. Nämä on aika halpoja. Alle 50. Tämä on 49 000 ja se toinen 30, mitä 9 000 vai mitä se maksaa se pikkuin. Halpoja etukuormaa raktoria. 12 minuuttia mennyt. Tuosta noin ajaa, kun nousee tuonne ylös tuosta. Tuonne. Itse tykkään aloittaa maata vasten tuon, kun sitten sen saa tällä. Aika kätevästi. Tuo en tiedä oikeassa maailmassa, onko siellä oikeassa maailmassa. Mutta tässä ei aiku, pitäisi vähän eteenpäin ja mennä. Nythän meni molemmat. Menee, jaksaako ottaa kahta kerralla? Meneekö yksi vaan? Yleensä ei pysy tuossa. No nyt pysy. Kaksihan siinä pysy. Noin, kaksi. Noin, molemmat saatiin. No jätetään se siihen. Ai, se meni vähän liikaa. Nyt on toi peräkärry. Kun mä haluaisin sinne päästä sinne kuormaajalle. Tänne. Tää kaatovehkeeltä. Missä se oli? G-tä näkää täällä. G ja B. Ja sit se kääntää taas mut tonne taakke. Otetaan E-llä ulos sitten. E-llä takaisin. Ja sitten B-llä uudelleen, pääsen tuonne eteenpäin. Tässä on 5 minuuttia vielä aikaa videolta. On se hyvin tuossa kuvassa toi video. Hyvin näyttää olevan. Otetaan vaikka tosta puu. Puun kaatoa pitää vähän kaikenlaista. Ai, nyt ei se oikein halua mennä. Mitäs tää näe mitään? Tonne päin, missä sitä nappulatkan on? Tuossa on B-nappula. Ei se ole. Ai, taas se kääntää itsensä. Mistä se nappula se on? Koossa jännäs, niin tuonne niin väärä suunta. Tää on vähän hidas tää. Niin, tää on aika hyvin siinä. Itse sen sanonkin, että ei tästä näe mitään, kun tuon niin lähellä. 4 minuuttia tämä menee. No, en tiedä, niin pannaan alas päitä, niin saataisiin. Ai, kaatuu. Pannaan poikki siitä, että jostain saat ihan vinoa meni. Oi, mihin kaatuu. Ei me mihkää. Mihkähän tää kaatuu? Sinne kaatuu. Milläs tuossa mahtuu enää sahaamaan? Tää jäi joku päälle tonne. Ja sitten pitää muistaa sekin vielä katsoa täältä. Tää kautta on varmaan lyhyempi matka. No 50 senttiä on taas puut. Pannaan tässä on 7 metriä. Oi joo, se meni jo yli.
Niin. Ja sitten C. Mitä näet taas tuosta? 3 minuuttia aikaa. No, otetaan sitä ylöspäin tuolta. Ei tässä nyt tässä ole jumissa tuolla. No, en tiedä mihinkä puu menee, mutta tosta annetaan mennä. Ei minkälaista arvaa. Talon seinäähän se törmää tietysti, mutta ei ihan seinää törmänne. Nyt se kääntää sen tuolle ympäri. No, pannaan toiseen suuntaan. Tämähän ihan hassusti meni. Toinen meni toiseen suuntaan, toinen toiseen suuntaan. No niin, tässä on vielä pari minuuttia aikaa. Mites ennästä sitä alemmaksi? Mennään tuonne eteenpäin. Otetaan vaikka tuo koivu tuolta seuraavaksi. Tässä voidaan loppuhommaa aika vetää tätä. Sitten tänne alaspäin. Mistä se menee? X. No ihan oma. Mitäs se nyt on? Missä se oikein on? Ei se on lähellä käy. Eteenpäin vähän. Mitä pääsee eteenpäin? Missä se ottaa kiinni johkuun nyt? Ei se mennä laskemaan eteenpäin. Ei se ole saa puussa kiinni. No niin, otetaan sitä nyt. Nythän se laski. En tiedä mistä kohdin meni, mutta otetaan vaikka siitä. Se jäi rakennuksen katolle. Siellä se on talon katolla. No ei se mitään. Pannaan jiille. Otetaan niin korkealle, että vähän tonne päin ulospäin. Siitä vedetään. En tiedä mihin menee. Nyt menee pahasti. Melkein raktori. Putosi raktorin vieressä. Mikäs toinen menee? Katuuko raktori? Oi. Raktorin päällä. Pyöri johku. Jäi väliin tonne. No menkö mikä menee. Sinne meni raktorin päälle. Tiukka paikka oli. No antaa. Siellä on nyt raktorissani. Vähän pakkia. Pääseeköhän tää, kun on raktorissa puutkin. Oli uusia vaan kaatamaa, vaikka on tonne jäänyt. No nyt sieltä kai ne joskus putoo. No seuraava puu siitä. Niin vaikea sitten ahras paikka tässä. Taas kaatuu puu päähän sinne suoraan tonne. Siellä on taas, pannaan ylös tonne korkeuksia taas, missä se X oli, tuolta veri. Oho, nyt menee täysin. Nyt törmäsi raktori, nyt kaatu raktori. Nouse enää. Työnnetään nyt se törmäsi kuuseen ja nyt se nostaisi raktorin pystyyn. Ihan ihmeellistä toiminta. Äisi raktori pystyyn ja kaato raktori ja sitten toinen puu osui tuonne tyvi tuonne tuosta puusta tuonne toiseen puuhun ja väänsi takaisin raktorin pystyyn. Ja mitäs noi saa noi puuttua pois? Täällä on niin paljon puuta jo, että pitäisi päästä pois täältä välistä. Ei tää pääse enää pois, kun on niin välistä. Tämähän on ahras paikka. Kohta loppuu video. 18 minuuttia. Ihanaa, tänne jäätiin. Nyt jäätiin jumiin tänne. Mä saa vaan, kun vetää tuolta. Pyytetään vielä väkisin tulla pois.